Kristillisdemokraattien eduskuntaryhmän pääsihteeri Marjo Loponen, olit kirjoittamassa perhepoliittista ohjelmaa. Kuinka perheet jaksovat tänä päivänä? Valtaosa suomalaisperheistä voi hyvin, mutta yhä enemmän on niitä perheitä, joissa ongelmia on paljonkin. Köyhyys on yksi suurista ongelmista. Meillä on 150 000 lasta tänä päivänä, jotka elävät köyhyysrajan alapuolella. Se on mielestäni ehdottomasti liikaa. Perheiden särkyminen on yksi tämän päivän suurista kysymyksistä ja suurista ongelmista. 30 000 suomalaista lasta kokee vuosittain vanhempiensa eron. Lisäksi päihdeongelmat ovat yksi asia, joka perheiden hyvinvointiin vaikuttaa hyvin paljon. Tutkimuksen mukaan joka kolmas pienten lasten isä käyttää alkoholia ylikohtuuden. Ja päihdepolitiikalla tulee tähänkin voida puuttua. Sinut on asetettu Hämeen vaalipiiristä eduskuntavaaliehdokkaaksi. Miksi pyrit eduskuntaan? Pyrin eduskuntaan siksi, että uskon, että tarvitaan ihmisiä, joille perhe ja perheiden, lasten ja nuorten hyvinvointi ovat hyvin tärkeitä. Lisäksi ajattelen niin, että tarvitaan ihmisiä, joille kristilliset arvot ja se arvopohja on tärkeä edelleen ja jotka haluavat säilyttää tämän arvopohjan poliittisena perustana ja lainsäädäntömme perustana edelleen. Kiitoksia. Kiitos.